Eli täällä Amussa haastattelu Samuli Jaskio bändi nimeltä Impaled Rectum elokuvan lehdistön kuvauspäivänä. Ja ihan aluksi kysyisi, että miten kuvaukset on osalta sujuneet? Tosi hyvin on lähtenyt. Nythän on viimeistä viikkoa viedään, että tosi nopeasti on mennyt aika. Joo, no sitten kertoisitko hieman millainen sun roolihahmo tässä leffassa on? No se on semmoinen poroja rakastava eläinten ystävä. Poroteurastamo. Tai hänen isänsä on siis poroteurastaja ja hän on sillä poroteurastamolla töissä, niillä on porofarmia. Hän on tosi eläinrakas tyyppi ja nää on ihan teinipojasta asti soittaneet kellarissa siellä just tämän mun roolihahmon kellarissa metallia kavereiden kanssa ja tää mun hahmo on tämmönen. Se ehkä sen idolit on näitä tämmöisiä klassisia kitarasankareita. Dave Mustaine esimerkiksi on varmaan semmoinen yksi innoittaja tähän hahmoon, että on aika paljon samaa niinku ulkonäössä. Mistä bändistä hän oli, Dave Mustaine? Megadeth. Joo. No sitten miten sä vertaisit tätä sun roolia tai elokuvaa aiempiin töihin? No tää on mun ensimmäinen pitkä elokuva. Mä oon tehnyt kaikkea erilaisia rooleja, mutta tää on kyllä semmonen klassinen tavallaan, mitä mä sanoisin, semmonen niinku. Tää on ehkä porukan se hitain tyyppi. Semmonen niinku hauska hahmo, et sillä tulee välillä vähän semmosia outoja kommentteja, se ei ihan niinku tajua kaikkea, mut sitten. Se on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tavallaan, että se mitä mun hahmo kuitenkin niin kuin aina heittää tai muuta, niin se vie poikia tässä tarinassa jollain tavalla eteenpäin. Että se myöskin on semmoinen niin kuin kantava, ajava voima. Joo, no millainen sun oma suhteesi sitten raskaiseen musiikkiin? Näytät aika hevahtavalta tällä hetkellä ainakin. No siis itse asiassa mä oon joutunut nyt niin kuin alkaa kuuntelemaan uudestaan. Nyt on niinku palattu sinne tavallaan teinivuosille. Mun pikkuveli, sillä oli heavy bändi. Mä Savonlinnasta kotosin ja kuunneltiin Scorpionsia ja Metallicaa ja Maidenia ja käytiin keikoilla ja näin poispäin. Mutta tavallaan pikkuveljen kautta ehkä itselle tuli kosketus siihen heavy musiikkiin. Sitten se jatkui sinne jonnekin 17-vuotiaaseen asti sitten. Sitten myöhemmin lukioajassa sitten musiikkimaku aika paljon muuttui. Mut nyt on niinku ollut ihan hauska fiilistellä ja löytää taas metallimusasta jotain ja taas semmoista kivaa. Joo, no mennään sitten myös muihin aiheisiin. Mä löysin susta vähän heikosti tietoa netistä, mutta ilmeisesti sä oot ollut mukana ainakin muutamassa lyhyt elokuvassa ja tehnyt paljon töitä teatterissa, niin kertoisitko hieman lyhyesti tästä sun urasta? Miten päädyt tähän leffaan? No siis mä oon näytellyt niinku paljon ihan pienestä pojasta asti. Mä oon ollut siis itse asiassa mä oon ollut kyllä pitkässä elokuvassa lapsena, 12-vuotiaana Kaija Juurikkalan ohjelmassa Kyytiä muusikselle elokuvassa. Joo. Ja sitä kautta sitten mä jossain vaiheessa 17-vuotiaana löysin teatterin ja olin paljon harrastajateatteritoiminnassa mukana ja näyttelin ja haaveellisesti näyttelijäurasta. Sitten 2010 mä aloitin teatteri-ilmaisuohjaaja opinnot tuolla Metropolialla ja tuossa 7 vuotta tuli koulussa oltua ja valmistuttua just nyt. Mä oon ohjannut jonkun verran teatteria ja kameranäytteleminen on aina tuntunut niinku hyvälle, että se on kyllä niinku meikäläisen juttu. Joo, no mun pitikin kysyä, että onko teatteri sun leipälajis vai kaipaisitko enemmänkin valkokankaalle, mutta ilmeisesti kaipaisit. No kyllä, siis, kyllä jos mä voin niinku eritellä, että mitkä mun vahvuusalueet, niin kyllä mä oon niinku teatteriohjaaja ja kameranäyttelijä. Joo. Et siinä on niinku. Se on mun mielestä aika kaksi hyvää niin kuin suuntaan. Mä tällä hetkellä käsikirjoitan myös omaa näytelmää, mutta en voi sanoa, että olisin puhtaasti käsikirjoitettu. Toinen ohjaaja orientoitunut on tavallaan siinä
tekstiinkin. Joo, no loppuun kysyisin, että millaisia projekteja sulla on parhaillaan käynnissä tai näköpiirissä nyt sitten ton käsikirjoituksen lisäksi? No nyt ei toistaiseksi ole vielä. Ensi kesänä saattaa olla jotain kameranäyttelemiseen liittyvää, mutta mä en voi siitä vielä niin puhua sen tarkemmin, mitä on. Joo. Tarkoista otetaan vastaan. All right. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea uralle. Kiitos.